Itä-Uudenmaan pelastuslaitoksella palomiehelle kuuluu sammutusauto, säiliöyksikkö, raskas raivausauto, nostolava-auto, kemikaalintorjunta-auto, sukellusyksikkö sekä venekalusto. Työpäivät on monipuolisia, runsas kalustomäärä sekä meripelastuksen osallistuminen takaa sen, että jokainen työpäivä on erilainen. Meillä on 3 paloasemaa pyörittämässä tosi tiivis työyhteisö, johon oli tosi helppo päästä mukaan. Ja itsekin olin heti alusta saakka ihan pelastusjohtajalle asti etunimellä tunnettu henkilö. Tästä alueesta erityisen tekee Kilpilahden öljyjalostamo sekä Loviisan ydinvoimala. Ne on kaikkein kovimmat kohteet. Tässä työssä tärkeää on ihmisten auttaminen ja alueen väestön arkielämän turvaaminen. Ehdottomasti suosittelisin Itä-Uudenmaan pelastuslaitosta työpaikkana ja hae säkin mukaan nyt.